Tervetuloa lehdistö ja arvost KPV kannattaa näitä KPV-klubille pienen tauon jälkeen. Ja meillä on täällä tuttuun tapaan joukkueen toinen valmentaja Niko Kalliokoski sekä joukkueen kapteeni Henri Myntti. Ja tuttuun tapaan käydään läpi tulevaa peliä TPS ja myös mennyttä Grani-peliä ja vähän joukkueen fiiliksiä. Erittäin kutkuttava tilanne. Henri Myntti, syksy tasapisteessä, kärkikamppailu. Aika hurja tilanne. Onko hieno meininki joukkueessa ja miltä tuntuu olla tämmöisessä tilanteessa? No totta kai on hieno meininki, että ollaan niin kuin tässä vaiheessa siellä, missä halutaankin olla. Ja 8 peliä vielä jäljellä ja jokaisessa pelissä saa tapella loppuun asti, että voitto otetaan. Ja katsotaan sitten, missä seistää lopussa, mutta kyllä niin kuin kaikki merkit on hyvälle syksylle ilmassa, että mielenkiinnolla otella. Miten joukkueen kapteeni näkee, onko nousutaistelu sarjan niin kuin voittotaistelu, onko se 3 kauppa jo tässä vaiheessa? No vähän siltä näyttäisi, että Honka ja Tepsi ja me tapellaan sitten ykköspaikasta, mutta eihän sitä koskaan tiedä, että pelejä on kuitenkin sen verran jäljellä, että ehtii tapahtua mitä vaan, mutta ollaan itse siinä missä halutaan ja siitä mennään. Tosiaan 2-0 peliä nyt takana, se varmaan lämmittää topparia ja mikä parasta, niin voitot molemmista ja vielä hyvät maalit, eli maaliero on tällä hetkellä tosi hyvä. Pistä vähän analyysin Grani-peliä, se oli varmaan aika hyvä suoritus joukkueelta. No se oli ihan hyvä suoritus, että aika samanlainen peli kuin Oulussa Opsiakin vastaan, että oli aika hyvin hanskassa koko ajan, että ei ollut mitään hätää oikeastaan missään vaiheessa. Että alussa Grani tuli lujaa päälle, selvittiin siitä ekasta 10-15 minuutista hyvin, ettei saatu vastaiskua siinä ja sitten käännettiin se peli sitten väkisin meille, että sitten oli vaan ajankysymys, että tuleeko maali milloin ja kuinka monta. Että kaiken kaikkiaan hyvä vieraspeli. Tosiaan nyt, kuten sanoin, niin 0 päästettyä maalia 2 peliin, niin onko se huolellisuus vai joku muu asia, mikä siihen on nyt tullut mukaan, kun tuossa hetken aikaa näytti, että hieman oli vaikeuksia pitää sitä omaa päätä puhtaana? Joo, kyllä se on löytynyt vähän sitä joukkuepuolustamista takaisin siinä, mitä oli alkukaudesta enemmän, että se tuossa kesähelteillä pääsi vähän unohtumaan, niin kyllä se on nyt viime peleissä ollut se tekeminen sellaista, että puolustetaan joukkueena ja hyökätään joukkueena, niin tulos tulee sitten kyllä sitä kautta, että 2-0-3 vierasvoittoa peräkkäin, niin tästä on hyvä lähteä. Tosiaan tulevana lauantaina TPS, ehkä yksi ykkösen niin kuin legendaarisemmista joukkueista, myös KPV:n tapaa Suomen mestari muuta, ja hyvät fanit, tärkeä peli. Onko tämä tällä hetkellä kauhean isoin peli, vai onko tämä vain peli muiden joukossa, mikä tulee nyt lauantaina? Kyllä aina seuraava peli on kauden isoin peli, että totta kai se on tärkeä peli meille, ja tietysti Tepsiä vastaan vielä, että kärkikamppailu kaikin puolin. Tepsi aloitti vähän huonosti kauden, mutta on kyllä päässyt vauhtiin sen jälkeen tosi hyvin, että on paha joukkue ja toivottavasti saadaan keskuskentälle kova yleisö meidän taakse ja räävitään voitto siitä. Miten sitten pelilliset osat sanoit, että Tepsi on kova joukkue ja olette pelannut parikin kertaa heitä vastaan, niin minkälainen joukkue se on pelillisesti? Aika nuorikin ryhmä, vähän kokemusta taitoa siellä, Mika Laurikainen on saanut kyllä hyvän pelaavan joukkueen. Miten tai millaista heitä vastaan pelata? No emme olla niille vielä hävitty, että siinä mielessä sopiva vastustaja meille ja varmaan tulee sopiin tässäkin pelissä. Että voittoa lähdetään hakemaan, mutta niin kuin sanoit, niin sekoitus, kokemusta, nuoruutta ja taitoa ja on niin kuin hyviä yksilöitä ja hyvää joukkuepelaamista. Että kyllä me saadaan ihan täys homma tehdä, että me voitto saadaan, mutta kyllä mä uskon, vahva usko siihen, että se haetaan. Kiitos Henri Myntti tästä ja luetaan sitten Niko Kalliokoski vierestä. Niko, vähän samoja kysymyksiä Granista ja totta kai myös Oulusta, niin tärkeät pisteet ja voittokantaan takaisin ja hyvä maaliero. Varmaan punaista korttia lukuun ottamatta tai 2 keltaista, niin aika täydellinen suoritus joukkueelta. No joo, Oulussa oli hyvä peli, kauan paras vieraspeli ja siitä jatkettiin nyt Kauniaisissa. Ja Grani tuli just niin kuin Henkka sanoi, se eka 10 verran siinä suoraviivaisesti ja yritti saada meidät hermostuksia ja virheisiä siinä niiden omalla kotikentällä, mutta sen jälkeen oikeastaan peli kääntyi täysin ja siitä saatiin vielä suht aikassa vaiheessa se johtomaali ja sitä kautta peli helpottui, että Grani joutui pikkusen ruveta nostaa siinä ja saatiin vielä pari lisämaalia siinä. Et
kokonaisuutena ihan hyvin mennyt nämä kaksi viimeistä vieraspeliä, että nyt pitää vaan saada siirrettyä se kotipeli. Ja tosiaan katsotaan sarjataulukkoa tulevaa peliä, niin varmaan kumminkin olette siellä, missä haluatte, tasapisteessä kärjessä, ja vielä on paljon pelejä jäljellä. Millä fiiliksellä katselet tuota tulevaa otteluohjelmaa ja sarjataulukkoa? No nyt on kova 2,5 viikkoa, mitä tässä on vielä, niin tulee 3 tosi kovaa ottelua, että meillä on Tepsi kotona, ja sitten jos haluaa pikkusen vilkaista kauemmaksi, niin tulee Honka ja Jaro, että peli kerrallaan mennään, mutta tosi tiukka 2,5 viikkoa tässä nyt tulee, ja sen jälkeen tulee vähän erilaisia vastustajia. En sano, että yhtään helpompia, mutta pikkusen erilaisia. Että nämä on henkisesti aika isoja pelejä, ja niihin pitää valmistautua, että on valmiina niissä taistelee voitosta. Uudet hankinnat tuntuu myös, sanotkin tuossa viime ennakossa, että pääsee hyvin joukkueeseen, ja Elia Sahde jatkaa maalitehtailua, niin se on varmaan tuonut juuri tarvittavaa lisää tuonne hyökkäyspää. No joo, kyllä Elias on vähän erilainen hyökkääjä kuin nämä meidän aikaisemmat hyökkäät, jotka on pelannut alkukaudesta, ja Sirbia. Sitten siinä oli Miro lähinnä pelannut sitä kärkimiehen paikkaa. Nyt Elias tuo siihen kilpailua sille paikalle ja sitten pystyy pelaamaan, niin kuin on nyt näyttänyt parissa pelissä, niin siinä pikkusen alapuolellakin tai jopa laidassa. Et ihan mielellä otetaan vastaan tuommoinen ja aika hyvällä prosentilla kaveri osuu paikoista maaliin, niin se on aina hyvä asia. Tosiaan sitten vielä itse asiaan, TPS. Henkka laittoi aika hyviä nippuun, kahdesta olette pelannut heitä vastaan, ettekä hävinnyt, niin minkälainen on tuo Mika Laurikaisen ryhmä ja miten heitä vastaan tulee pelata? No tilaa pitää saada pois ja tavallaan saa ja vähän niille tai itse päättää, missä ne saa pitää palloa. Hyvin liikuttaa palloa, varsinkin kotikenttäveritas, niin mä sanoisin, että se on varmaan sopii vielä Tepsille entistä paremmin, siellä jokainen joukkue juoksee aikamoiset määrät pallon perässä, että käyttää kotikenttää hyväksi, mutta onneksi ajaa nyt kotona sitä ennen näin ja otetaan niiltä tilaa ja aika pois ja isketään sitten omilla vahvuuksilla vastaan, niin kyllä siitä 3 pistettä on täysin meidän hanskassa sitten sen jälkeen. Vielä viimeisenä, miltä kokoonpano näyttää, kolhut ja kortit, osaako niistä valottaa mitään? No terveystilanne on hyvä ainakin, että eilisen reenin perusteella niin kukaan ei ole loukkaantunut, että katsotaan nyt mitä mikä on sitten pelikieltotilanne, että tässä on, se on vähän auki, että mitä sen kanssa tapahtuu. Kiitos Mikko Kalliokoski, kiitos vielä kerran Henri Myntti. Ja tosiaan lauantaina Kokkolan keskuskentällä 1. kärkikamppailu KPV TPS kello 16. Kiitos.